Digimon Adventure Main Digimonit tier-lista. Agumon. Agumon on varmaan näistä Child-leveleistä kaikkein basicein, ja ei toi luonnekaan välttämättä mikään mun oma suosikki ole. Mutta Perfectille ja Ultimatella varmaan niinku legit ihan mun suosikki. Metal Greymon ja War Greymon, ai vittu, nää on niinku parhaita paskaa vittu ikinä. Aivan super top tier, mutta ei oo oma suosikki luonne, ja ihan tämä Child-leveli on niinku ihan fine. Kyllä se on A. Gabumon. Gabumonissa taas tää on täysin päinvastoin kuin Agumonilla. Mä tykkään Gabumonin Child-levelistä huomattavasti enemmän kuin Garurumonista ja Were-Garurumonista ja Metal-Garurumonista, että ehkä tavallinen Garurumon on mun vähiten suosikki. Mä tykkään kyllä Gabumonista vähemmän, mutta tää on kivempi designi tää Child-leveli ihan Gabumonilla. Se on semmonen B-setti. Biomon! Ai että mä tykkään Biomonista. Biomonin luonne on aivan älyttömän huikee. Jokaisen tason designi on aivan älyttömän hyvä. Ainoa juttu, mikä mua harmittaa, on se, että koska se ei ole yksi näistä kahdesta päähahmoista, niin Biomon saa vähemmän huomiota, mutta kyllä mä laitan omalle listalleni Biomonin ehdottomasti S:ään. Mä rakastan Biomonin. Tentomon. Se on erittäin hauska kombo, että Koshiro on tää niinkun socially awkward nörttityyppi, ja sitten Tentomon on tällainen niinku basically savon murteella puhuva rentoukko. Kaikki muodot on kivoja, Kabuterimon on oma suosikki, tykkään kyllä oikein kovasti, niin kyllä se nyt ihan vähintään A on Tentomon. Palmon. Ja tämä nyt on valitettavasti oma vähiten suosikki. Tää Evoluution kaari on ihan kiva, että se on aluksi tämmönen ruma ja outo, ja sitten sitä loppujen lopuksi tulee tosi kaunis. Ja se on ihan hauska kombo Mimin kanssa. Aika paljon tulee riitaa niille kahdelle, koska ne on niin erilaisia, mutta myös samanlaisia. Mutta oikeastaan ainoa tästä linjasta, mistä mä oikeesti tykkään, on Lilymon. Et niinku Togemon on lähinnä hauskaa enemmän kuin niinku oikeesti, ui että hitto mä tykkään Togemonista. Se on semmonen, se on se. Ai saatana Gomamon. Gomamon se menee niinku S:ään, se menee ihan heti. Gomamon on aivan älyttömän hyvä. Gomamon on rento, Gomamon on hauska, Gomamon kiusottelee vähän sen. Se on ihan älyttömän hyvä kombo Joun kanssa. Joka ikinen muoto on hyvä, etenkin Tsudomon. Ääni japaniksi aivan huikee. Ehdottomasti siellä S:ssä. Sitten on Patamon. Ja Patamonista nyt on aika mahdoton olla tykkäämättä. Se on tommonen lentävä vaahtokörkki, ihana viaton ja sulonen. Ja sitten siitä tulee Buffy-enkeli, joka on niinku oikeasti voimakkain varmaan näistä kaikista. Ja se on aina semmonen hetki, että meidän pikku Patamon, hän on kasvanut niin kovasti. Oi että, se on kyllä, tykkään tosi paljon ehdotonta Aata. Sitten on Tailmon. Ja Tailmonin luonne on aivan älyttömän hyvä. Koska se chillaa enimmän osan ajasta tässä sen adult-formissa, niin se myös käyttäytyy todella eri lailla näihin muihin verrattuna. Ja on yleensä justiin silleen, no voi hitsi nää yhdet, nää nyt taas perseelle jotain. Minä en kyllä tuollaiseen sorru. Mutta sitten se osaa olla niinku tosi sulonen ja kiva Hikorin kanssa. Ja Ankemamon nyt on oikeesti tosi siisti kanssa, että kyllä mä Tailmoninkin laitan S:ään. Sitten Zero Two-jengi vielä, elikkä Veemon. Ja Veemon on vähän enemmän justiin semmonen Zero Brain, että mennään tunteella ja ollaan tosi energisiä verrattuna siihen, miten Agumon esimerkiksi on tosi laid back. Kaikki muodot on kivoja, niitä on näillä Zero Two-jengillä tosi paljon. X-Veemon on varmaan oma suosikki, tietty Piltramon on kanssa ihan älyttömän siisti. Ja ehkä se pikkusen paremmin sopii kuitenkin tänne Gabumonin kanssa samaan sarjaan. Hawkmon, se on tosi hauska, mitenkä se on tällainen niinku hovimestarityylinen. Hän on aivan älyttömän kohtelias ja nöyrä, aivan superhyvä ääni japaniksi. Silphimon on varmaan vähiten suosikki formi, mutta kyllä se on sellaista A-settiä. Hawkmon on tosi hyvä. Sitten on Armagimon, tai Armadillomon niille, jotka kattoo Verne. Ja nyt on taas niinku luonteiden ihan absoluuttista S-tieriä, koska en nyt muista mikä tää dialektin nimi oli, mutta sillä oli tää maalaisjuntti, farmari-dialekti. Se on ihan älyttömän laid back, vitsaileva, todella hyvä kombo Iorin kanssa. Mutta täytyy sanoa, että oikeastaan ainoa formi, mistä mä kunnolla tykkään, on ehkä Digmon. Koska Submarimonia käytetään todella harvoin. Ankylomon sais mun mielestä olla enemmän dinosaurus ja vähemmän semmonen läski äijä panssarissa ja kypärissä.
Ja Shakkomon, mä ymmärrän sen niinku idean siinä takana, mutta mä en tykkää Shakkomonista kyllä niinku yhtään oikeasti. Että tää Child Formi Armagimonilla on ihan älyttömän hyvä, mutta vähän heikot on nuo jatkomuodot, niin vähän tekee pahaa laittaa niinku näinkin alas, mutta kyllä se Armagimon on ehkä täällä PC:issä. Ja sitten vielä Wormmon, joka nyt on aivan ihana. Worm on nyt aivan lutunen. Se on niin söötti ja kiva. Ja sitten siitä tulee aivan super turbo badass, kun se muuttuu Stingmoniksi. Näitä ei voisi niinku edes kuvitella samaksi vitun hahmoksi. Nää on niin erilaisia. Tää on justiin niinku Patamon ja Angemon momentti, mutta vielä enemmän niinku erilainen muutos. Mutta silti sopii tosi hyvin. Aivan älyttömän hyvä kombo Kenin kanssa. Kyllä se aahan kuuluu. Ja tässä oli minun mietteet Adventure-jatkumon päädigimoneista. Kertokaa omat mietteet kommentteihin ja me palataan huomenna uuden luukun parissa. Hei hei!